Mä mietin tuossa vajaa 10 vuotta sitten, että mitä vapaaehtoistyötä minä haluaisin tehdä, ja mietin sitä, että mikä on semmoinen vapaaehtoistyön muoto, jolla on merkitystä, ja silloin tulin lähteneeksi mukaan. Yhteistyövastuu on ollut mulle semmoinen auttamisen muoto, millä on pystytty ihmisiä konkreettisesti auttamaan. Esimerkiksi jos puhutaan näistä renkaiden vaihtotapahtumista, niin on pystynyt näkemään sen, että kuinka jollekin henkilölle niin vaihdetaan autossa ne renkaat ja samalla tehdään pieni kuntotarkastuskin autolle, niin voi lähettää ihminen turvallisin mielin taipaleen. Tärkeä teema, kuten kaikki muutkin yhteisvastuun teemat, mitä on ollut tähän asti, pidän todella tärkeänä. Ja jos tuohon voi vielä lisätä sitä, että minun mielestäni yhteisvastuu on nostattanut aina sellaisia tärkeitä teemoja esille, että on tartuttu niihin yhteiskunnan kipeisiin kohtiin. Sieltä on aina nostettu niitä asioita, millä on sillä hetkellä merkitystä, mikä on tärkeää.